Joo, pistetään toi vielä täyteen ja sieltä rupee pukkaamaan sit Big Sister ja katsotaan miten tämän pelailun ensimmäinen Big Sister homma sujuu. Mä et kokeen tällä ionia-aseella pärjätä. Okei, okay, no se on tossa siellä. Sieltä, joo, no niin. Anna tulla, anna tulla, mä oon valmis! My body is ready. Bring it on, bitch! Kirjaimellisesti. Come on! Boom! No, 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 mä tulla. Mä tulla. Come on! Perhana. Mihin se jäi? Oi perkele! Pikkasen pääst yllättäen, mitä. Come on! Vaita panoksia. Okei, mä en tiedä mitä tai ei tee mitään tää ase, mitä helvettiä. Come on. Mitä helvettiä se tekee? Aha, ne pystyy trainata Adamia, ei siinä mitään. Kyllä! Ei! Mitä helvettiä? Mä vedin jo niinku voiton taas pikkasen liian ajoissa. Mut siis se niinku Adamia jotenkin, toi oli uusi juttu. Congratulations! Näinkö se viittasikin tähän? Joo, tää on turha. Turha mulle, koska mä en sitä käytä, mut käytän saman tien hommaa, missä... täydet first aid kitit. No joo, 4 riittää. Ja vielä yli 400 rahaa, hyvin menee kyllä. Sen puolesta, Adamiakin on... Chain Lightning, no joo, miksi ei? Tuo on periaatteessa ihan kätevä. Ja sitten me saatais Insect Swarm 2, mutta mä uskon, että me säästän noin. Joo, pitäis vain nyt muistaa pitää sit tota pohjassa. Ja vasemmalle eikö näin ollut? Kyllä. Tänne on varmaan spavenannut väkeä, musta tuntuu. Kyllä. Come on. Reveal yourself. Kyllä. Ohoho! Hello. Sulla on hienot tollaset hipsterilasit. Napster. Mä tiedän, miksi mut aina hipster sanasta mieleen Napster. En tiiä. Mut joo, nyt mennään sinne. Arsi! Oi, herra jumala. Miksi olet Arsi vihainen? Vihainen kuin peipponen. Laitetaan kyllä trilliä. Ota koska tahansa drill. Tiip, bounty alarm. Kyllä, botitkin saapuu apuun. Kiitos. Okei, se nyt on periaatteessa joku musiikki, mutta mä kuulen piru hiljaisella. Vois tota laittaa pikkasen musiikkia. Miksiköhän ne itse asiassa on mulla kakkosella, en tiiä. Hirveen alhaalla. No niin, nyt saadaan pikkaset. Oho, teet on paljon! Selvä. Bring it on, bitch. Joo, se on... hetken aikaa mietin, että onko se vihollisen triggeri, mutta ei ollut. Siihen meni trilly fueli. Come on. Kuole, Arsi! Perkele, saat. Hieno kuulan työnte. En tiiä. Come on! No niin. Joo. Sinä itket siellä, mä kuulen sut. Lopeta.
lopeta. Wow. Mun piti ottaa... Toi, mikä siellä ikinä onkaan. Laser cell. Come on! Kyllä. Mut ostellaan vähän drill fuel ja saadaan noita rahoja pois sieltä. Kamalan paljon rahoja! Vähän siitä ja noo, siitäkin vähän ja... siitä. Tää on itse asiassa ihan hyvä. No, no niin. Saatiinhan me vähän tuhlattua. Mä itseasiassa tota vähän... Niin... Aivan täällä oli tää. First aid kittiä kaipaa. Ne vois ostaa aina niinku neljään, niin... Niin sit jää siitä varata, että jos löytyy joku health stationi tai vastaava. 40 minuuttia mennyt, 20 minuuttia jäljellä. Se on se juttu. Ja... Joo, no niin. Once you toss that gravity well over the divider, the suction will do the rest. Tämä selvä. Okei. Come on, ei sitten mitään. Okei, eli se nyt ei vähän niinku... mitä helvettiä? Siis se ei niinku... Tavalla, niin. No nyt jos se ei oo, niin sitten ei milloinkaan. Siis mitä helvettiä? Se ei niinku jää tohon. Mystistä, sanonko suoraan. Mutta ei mun tietysti mikään hätää, koska täältä saa niinku näitä loputtomasti. Se on varmaan sen takia tää on laitettu. Mut siis niinku se ei niinku... Se ei jää siihen. Pitäisikö se jäädä? Come on! Mitä helvettiä peli? En tiedä. Nyt on kyllä mystinen juttu. Ah, nekin sit loppu. Mut siis... Some door... Ah, siis mun ei pitäisi sitä heittää siihen. Vaan mun pitää heittää se... Minne? Tonne! No niin. Bingo, that's the way. I roll. One step closer to getting the Thinker's blueprint out of Rapture. Head down the lift to operations. Kyllä oli vaikeeta. Tällainen puupää, kun pistetään asialle. Mut joo, päästään nimesti seuraavalle tasolle, eli kyllä exit leveliä. To operations, here we go. Yay, achievement unlocked. Perhana Games for Windows Live. Achievementtienkö takia sun pitää täällä olla olemassa. Huhu, on se, että kun ei pelkkä Steam riitä. Mut joo, ihan tota puolitoista tuntia menny ja ensimmäinen taso pelattu suurin piirtein. Eli. Mä en itse asiassa ole ihan varma kuinka monta tasoa tässä on. On, mut vois veikata, että joku 4 ehkä. 3-4. Mut joo, tähän asti tosiaan ihan... Oikein positiivinen kuva, ja tästä moni on, tai on lukenut, että monen mielestä tää on Bioshock 2 paras osa ylipäätänsäkin tää lisäri. Ja täytyy sanoa, että tässä vaiheessa en pistä kyllä vastaan, vaikka kakkonenkin kokonaisuudessa piru hyvä peli on, mutta tää on kyllä oikein hyvältä, hyvin alkanut, sanotaan, että näin, en vielä ruveta hehkuttaa sen enempää. Pirun pitkät lataustauot tässä kyllä on. Oh, kyllä. Operations. You're nearing the heart of the machine. Selvä. Pistetään ötsöt matkaa. Ettekää mulle tapettavaa. Ja otetaan speargunni. Sitä on tullut aika vähän itse asiassa nyt käytetty. Tää on ihan kiva tuo Ion Gunkin. Ion Laser, mikä nyt onkaan.
Joo. Siellä ei ole mitään jännää, joten pusketaan eteenpäin. Sigma, you show such loyalty to a proven traitor. What is Porter to you? A convenient excuse to disrupt my work? Or something more? I am curious, I must admit. But not enough to let you live. Come on. Kot puskee väkeä, mä oon siitä aika varma. Joo. Okei. Sä oot vihollinen. Pieni perääntyminen. Se on aina välillä sallittua. Come on. Mene ihan minne sattuu. Kyllä. Mä en kerkeä sua häkätä. Come on. Lataa nyt spear gun. Ammu. Niin sä menit. Tää on pikkainen paniikki. I've got a bathysphere at my lab that should be able to get us the hell out of Rapture, but we can't launch just yet. Kyllä. First, we'll need to reprogram a signal beacon. That nutcase Lamb's got the city on lockdown, but a hacked beacon should keep her torpedoes at bay. See what you can find. Okei. Eli jonkunlaista beaconia pitäis mennä etsiä. Huhhuh, lähti ihan liikkeelle tääkin taso. Siinä taas vähän B toiseen. Yks, nääkin on kieltämättä vähän tutun näköisiä noin. Toi osa tossa. Odds in favor. B, siis näähän on ihan selkeästi niinku todennäköisyyslaskenta. Kato, en mä ihan niinku turhaa oo istunut pitkän matikan tunneilla takapenkillä pelaamassa puhelimellani Pokemonia, mut joo, ei siitä se enempää. Ja häkätään sut. No niin, just joo, helvetti. Ai se meni. Mä katsoin, että se ei mennyt. Se ei kyllä tainnut mennä siniselle, kun ei tullut tota... mut sä et nyt antanut sanoksi, minne mun pitää mennä. Kyllä. Et. Fire signal peagle. Okei, siellä on umpikoja. Mikä meistä tää on itse asiassa? Se on niin itse asiassa kun... Siis what? Programming. Office of Reed Wall. Sinne mä uskon, että me ei mennä vielä. Vaan. Uudestaan, taan. Joo. Olisiko tää itse asiassa healthy? Kyllä, health upgrade, eve upgrade, health upgrade. Saatiin 2. No mikä jo? Ei. En pane pahitteeksi. Mut pitäisikö se itseasiassa... Niin. Mulle... Niin. Come on! Mä oon tottunut siihen, että Bioshockissa ei tarvi käyttää aivoja niin... Niin kuin hirveästi. Mut okei, tänne ilmeisesti. Minerva's den is a machine graveyard. With a little luck, you should find the beacon we need out there. Okei, upgraded shotgun. Pahoittelut meni kesken ton. Ja saatiin myös diary, joten kunnan sekin pois. The man and the machine. Keep an eye on Porter and his thinking machine. There's more than one way to muscle out a rival, and I suspect that Fontaine is vying for market dominance in computing now as well. Each hour that contraption spends crunching genetic code for Fontaine brings my city one step closer to dissolution. Should begin dancing to that hoodlum's tune. Well, machine is a marvel, invaluable. The man may prove obsolete. Nyt tuli hieno sivistys, sen obsolete ei mitään haju mitä tarkoittaa, mutta ilmeisesti tota hän Ryan vähän pelkäs, että hän Porter liittoutuisi Fontainein kanssa, josta hänellä oli jo epäilykset. Tuossa vaiheessa. Heavy rivet, trap rivet. Joo, vaihdetaan asetta. Okei, okay, no. No joo. Thermali on aika paljon, mutta se on
Okei. Dance, baby, dance. Some stuck his finger in the socket. To get out through the airlock, you'll have to break the circuit somehow. Okei. Siis mitä se sormi on jäänyt siihen jumiin? Miksei? Ja. Break the circuit. Siis pystyykö ton itse asiassa häkkäämään? Todellakin. Kyllä. Mä oon liian fiksu. Ei, ei, älä kehu, älä kehu. Kaikki tietää, miten siinä käy. Direct kyllä tässä lisärissä riittää, mutta ei se mitään, kuunnellaan. Signal beacon. Figured out how to reprogram a bathysphere signal beacon to scramble Lamb's torpedoes. But I need access to a bathysphere, and Porter's got the only one in the den locked away at his private dock. Son of a bitch, why doesn't he open up? Juu, son of a bitch. Mut siis joo, niinku sen takia ilmeisesti, että siellä Lämpillä on jotkut ihme ohjusjärjestelmät, niin ei muuten sinne päästä, jos ei tuota beaconia löytä, mut tänne ilmeisesti. Mennään veden alle. Look for a downed bathysphere. They each had a signal beacon we could use. Joo, mä en ihan varma, mikä toi bathysphere on, mutta eiköhän me se löytä. Kyllä veden alle, yes. Wow, it's a shark. Täytyy sanoa, että nää on kyllä, nää on niin komeita, että näitä pelaa mielellään. Enemmänkin heavy-rivettejä, kyllä, kyllä. Sillä ei oo mitään. Ja tällä ei periaatteessakaan ole pelkoa taistelusta, koska mä en pysty pitämään aseita, joten... Siitä mielessäkin luulisi, että ollaan turvassa, kuulostat viimeiset sanat. Soon you also will be rusting here among the trash, used up by Porter and tossed on the heap. Come on, rautuppas nyt. Joo, olisiko siellä? No niin, se näyttää lupaavalta. Okei, eli siis on tällainen niin kuin vesi sukellusvene alus tällainen vanha kai joku. En tiedä. Ihan sama, otetaan signal beacon. That'll do the trick. Take the beacon to the master input console in the programming wing. That paranoid bastard Wall had it installed in his office. Selvä. Eli takaisin päin. Sääli, täällä olisi kyllä mielellään... No okei, haita vastaan kyllä haluaa taistella, mutta muuten olisi kyllä ihan mielellään täällä taas viettää pidempään aikaa, mutta ei vähän mitään, mennä takaisin. Kuivalle maalle. Surprise, Sigma! Mitä? Mikä oli? Mitä yllätystä on? Okei, on! Vai onks tää mun oma itse asiassa? Taitaa itse asiassa olla. Ai perhana, sulla on... Se nyt ei oltais ehkä ihan viimeinen. Ai mitä helvettiä, siellä on toinen. Okei, okei, oli surprise, oli surprise. Vaihdetaan. Come on. Evasive maneuvers. Ei mitään muuta. Kyllä. Ne on loppu. Vaihdetaan. Spear gun. Tulee pikkusen panokset loppu, mutta rahaa kyllä mun mielestä. Okei, sä et oo. Auki. Nyt sä oot. No niin, hoitakaa botit se. Mä jään tänne vetää vähän. Oh, lepipäivä, lepipäivä, kyllä. Joo. Mulla on vähän... Joo, se hyvä aina huomata, että olen melkein kuolemaan silloin. Mut joo, täältä saada pateja. Painais... No niin, sinne meni yksi sininen. No ei maahan mitään. Eihän mulla enää olekaan rahaa niin paljon, mitä mä muistin. God damn it, ei pitäisi tuhlata sitä sillä. Ai, ostetaan laserselle ja... Noin, nyt pystyy sitä taas käyttämään. Hetken aikaa.
Ai. Hoitaa Big Daddy ne. Kiitos. Jaa. Sä oot vihollinen. Joo. Sä oot sun botti. Kyllä. Ja mä voisin itse sut häkätä. Onks tää muita? Kappas. Jos ette pahastu, tuun vähän tähän lähelle. Noin. Ja mullahan oli trap rivettä aika paljon, eikö näin ollut? Siinä vois itseasiassa näitä nyt vähän viljellä. Kyllä. Siihen sit hyökätään käyttäen termalia. Kyllä, näin tehdään. Here we go. Come on. Come on, juokse nyt tähän. Come on. Tue. Come on, tuu nyt. Mun hieno ansa. Perkele sun kanssas. No niin, nyt se juosi. Ah, hello. Come on. No niin, here we go. Epic Battle of Doom. Ai. Kyllä. Ei mitään hätää. No okei, pikkasen oli hätää, mutta ei se mitään. Nyt on vaan panokset loppu ja rahat loppu ja heltti loppu ja kaikki loppu. Äsken oli niin hyvä tienne ja nyt on ihan paska. No joo. Pitäis yllätä kyllä ketään. Joo, tossa on spelle. Se on. Siinä. Kappas, mä en oo häkännyt sitä. Näin. Ai ja first aidkit, kyllä. Ja ostetaan niitä nyt sitten. Eikä tässä muuta. Muuta sitten. Ja eteenpäin, eli siis kohti. Okei. Ui. Aina mä luulen noita turreteiks. Herran jumala. Petollisen näköisiä. Okei, rivetti. Okei. Damagea risää. Herran jumala tätä mun puhetta. Ja otetaan kyllä laser cell. Ja ilmeisesti tosiaan kohti Wellin toimistoa, mutta napataan incapable hands. Vielä kun oikeet näppäintä painas. One mind, doing the work of two, ten, with the help of the Thinker, a thousand. The machine spoke, Ryan listened, and finally, I have the Thinker all to myself. Goodbye, old friend. Don't worry. You leave your creation in capable hands. God damn it, you are a madman. Joo. Tota kelloa tossa kattelin sen verran, että se rupeis olemaan aika lopetella ja seuraava huone näyttää sen verran isolta, joten kyllä, tähän lopetellaan tällä kertaa. Ei mennä vielä tonne sisälle, tai siis seuraavaan tilaan. Siellä varmasti kaikenmoista vihua sun muutaan, siinä menee oma aikansa. Tai no perkele vielä, mennään vielä. Arsin botti, se ei ole hirveän hyvä juttu. No niin, nyt näytetään, että kannatti jatkaa pelaamista. Hoidellaan tää hienosti. Kyllä. Joo. Come on. Kyllä. Ah, siellä on toinen. Perhana, jäi lataus kesken. Joo, siellä on siinä. Ounataan. Kaikki, siinä on jossain. On toi security eye, mikä nyt onkaan. Huhu. Missä se on?
Trapperi veti talteen. Tuolla on ainakin yksi. Ladataan tää nyt. Siinä. Joo. Kyllä. Täällä on joku äänestä päätellen. Mä oon sen verran badass, mä eikö häkätä. No itse seurataan tuolta nuolta nyt vaan. Suosiolla. Missä se on? Siinä! Ei ku... Kolmosta. Ei, kolmosta. Painan nyt herranjumala oikeeta nappulaa. Just juu. No hätä. Yep. I read to you now from the machine's prediction. Sigma enters Minerva's den. Encounters hostility. Sigma enters Mars chambers. You see, the thinker has chosen me. It does not care what I once did. Okay. Come on. Kyllä. Ei mitään hätää. Huhhuh. Okei, eli hän ei ollut täällä paikalla onneksi. Mä olin pienen ylläri jättänyt, mutta kyllä me muutamat turretit hoitetaan. Herranjumala. Tätä mun suomen kieltä. Okei, otin siitä sitten jostain syystä vähän kolaa. Kola Olli. Kyllä. Ja... Häkätään suut. Taas sen ottanut sinistä jostain syystä. Otetaan Speargunin aseita. Trilliin. Laaseriin. Ai sinne menee kaikki raat. Ah. No mut onneksi Eveä ja noita First Aid kittejä ihan ok. Kuunnellaan tää. Adam makes it hard to sleep. Forgetting things lately. So this... This is an emergency reminder for the call to my private storage area. I won't record the number, but remember, just look at the four groups of books on the shelf. And the sequence is obvious. Okay, four books on the shelf. Joo. Neljä kirjaa. Hyllyssä. Täällä. Eli siis se on 2, 3, 4, 1. Näin mä sen ainakin tulkitsisin. Katsotaanko ihan väärässä. No niin, siinähän se onkin. Yeah, buddy. Miksi sä osoitat tän? Okei, mä pääsin tonne. Joo, mutta tähän nyt kyllä lopetellaan. Se on semmonen juttu, se. Hirveetä meteliä pistetään. Mieluummin vaikka, kyllä, rauhoittavat kalat. Mut joo. Tänään tosiaan tehopelailu oikein kunnolla 2 tuntia. Sen tietysti teille tulee ihan erillisiä päivinä, mutta meikäläiselle kovaa urakkaa. Ja joo, oikein mukavasti päästy pelailu aloittamaan ja varmaan ihan hyvällä mallilla ja tämä on. Ja kyllä positiivinen, erittäin positiivinen vaikutelma tähän mennessä tästä lisäristä. Ja tätä tosiaan tullaan sitten jatkamaan tässä niin kauan, kunnes saadaan vedettyä läpi. Mahdollisesti varmaan jo ensi viikon aikana saadaan vedettyä, joten... Tai saan, niin no, tää on taas niin, mihin aikaan tää nyt tulee siellä tubessa. Mut joo, ei siinä muuta. Kiitokset vaan oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru Kakkonen ja tässä oli jälleen kerran Minervas Den DLC:tä Bioshock 2 siis. Ja se on oikein loistavat jatkot kaikille. Ja meikä se puolesta. Maa.